Huomenta. Maanantai, ensimmäinen lomapäivä, siis virallinen. Hiukan väsyttää. Oli aika pitkä päivä. Ja kaikki noin ajelut ja muut päälle, niin päätin, että tänään nukun vähän pidempään ja ostan vaan puolen päivän kortin. 3 alkaisi kalastus. Just alkoi satamaa. Se varmaan tietää ihan hyvää. Sain myös tuosta paikalliselta kaverilta tipsit tuohon alueelle, missä aion nyt kalastaa. Niin katsotaan, jos niistä tulisi jotain hyötyä. Nyt mä vietäis vähän lepäilen ja otan niin sanotusti easy. Mutta ei mitään. Katsotaan mitä tää päivä tuo tullessaan. Ja jos sieltä vaikka kala tulisi tai edes tärppi, niin se olisi jo aika kova homma. Joo, mä kävin vähän käppäilemään tätä kalastusaluetta, koska tää on ihan tässä mun hotellin vieressä. Ja näyttää ihan hyvältä. Helvetisti on paarmoja kyllä, että varmaan toi sadetyykin tehtävänsä. Lämmintäkin on vaikka pilvistä, niin täällä on 24 astetta lämmintä. Mutta mulla on vielä pari tuntia aikaa tässä laittaa kamat kasaan ja miettii, että vaihtaisiko vähän synkempää siimaa, koska tuossa on aika kova virtaus. Ja vesikin lähtisi oletettavasti nousemaan tuossa illan aikana, kun sitten sadetta on luvattu aika rankasta. Niin tee mitään. Parin tunnin päästä pääsee sitten heittää. Ekat heitän tähän osiolle ja katsotaan mitä siitä tulee. Joo, päivä on aloitettu. Heittäminen oli tässä pikkasen vaikeeta. Mutta ihan hyvät pari laskua tuli tehtyä. Yhden kalan näin pinnassa. Kokeilut jatkuu. Nyt lähden tuosta varmaan tänne alaspäin heittämään ja katsoo minkä näköistä siellä on. Eli silloin päivällä kun mä kävin siellä käppäilemään, niin ihan ok näköinen paikka. Käydään kokeilemaan sieltä ja katsotaan mitä tulee. Tosiaankin tää alue mihin mä ostin luvat nyt tänään, niin tosta mun missä on yöpynyt, niin sitä nyt ehkä hotelliksi voisi sanoa, mutta
jonkunlainen hostelli, niin siitä on tosiaankin minuutin kävely tähän koskelle, että paikallinen mies sanoi, että tää on ihan hyvä paikka kalojen suhteen, että vähän vaikea heittää tää alkupätkä, mutta tuo vähän matkan päässä niin oli aika paljon helpompi kulkuisen näköistä rantaa, niin mennään sinne kokeilemaan. Katsotaan, onko siellä muita. Voisin kuvitella, koska luvat tälle alueelle oli myyty loppuun tänään. Niin käydään koklaan. Lämmin on, vaikka vettä tulee varmaan niin perkeleesti. Ei oikein ilman takkiikaan viittis olla. Katsotaan, kuinka hikinen sitä on tänään vielä. Tosiaankin mä ongin nyt 2 setillä ja toisessa on 1.3 hippi. Runko on Floaty Hover Inter. Sitten ihan muoviputki ei painoa tuossa putkessa ollenkaan. Ja toinen setti on sitten Floaty Hover Inter Sinkki 3 ja tippi on Sinkki 5, Sinkki 7 ja on vielä alumiiniputkeen sidottu perho, että pääsis vähän syvemmälle. Katsotaan. Eilen mä ongin 3.5 tuossa toisessa setissä, että vesi oli aika matalalla, nyt se on noussut jonkun verran, että pitäis kattoo nyt illan statistiikkaa, että paljon se on tullut ylöspäin. Selvästi se on vähän noussut. Eilen illalla lähti jo pikkasen nousuun, että jostain 31 kuutiosta 37 kuutioon, että se nyt ei hirveästi ole vielä, mutta jonkun verran kuitenkin. Aamulla se taisi olla vähän yli 40, että jos katsoo viime viikon nousukäyrää, niin se oli noussut 60 kuutiosta 120 kuutioon, että se on jo aikamoinen nousu. En tiedä. Ei vaivuta synkkyyteen, sanoo mies, joka ei saa koskaan kalaa. Ei saa olla liian optimisti näissä hommissa, että se on niin kuin kaikessa muussa elämässä, että aina pitää vähän vituttaa, että sit kun oikeasti alkaa vituttaa, niin ei vituta läheskään niin paljon.
tämän näköistä perhoa nyt uittaa, että katsotaan tulisiko tällä. Juu, jäi perhopohjaa ja päätin, että siinä oli parilla aikaisemmallakin heitolla niin koukut pohjassa, niin päätin vaihtaa tuon tipin takas 3/5. Katsotaan, jos se olisi vähän köykäisempi tohon virtaan, niin ei olisi koko ajan repimässä tuolta pohjista. Kaloja ei ole nyt näkynyt. Ja hyppäskö tuolla takana just äsken. Vastarannalle tuli yksi kalastaja. Silloin aika vaikea toi oma puoli, niin näyttää aika vaikea toi heittäminen. Itse asiassa siihen tuli näköjään toinenkin kalas. No mutta hyvinhän tuo näyttää lentävä. Ei mitään, jatketaan harjoituksia. Jokuisen laskun tuossa nyt tehnyt ja hyvä on puuli. Suosittelen kaikille, jos ostatte tällaiset kengät, missä on kumipohja, niin ostakaa ne nastat niin. Vähän itsemurhaa vetää tuo. Onneksi tuli toiset kengät mukaan, missä on nastat, niin pitää varmaan huomioon laittaa ne. Mut joo, ajattelin nyt kalastella tässä 2-3 tuntia vielä ja voisi jotain perhon vaihtoakin tässä miettiä, että en tiedä mitä sitä laittaisi. Jokuhan täältä varmaan joku hyvä löytyy, mutta mietitään tarkkaan ja ehkä me saadaan ottimato siiman päähän, niin se kalakin sieltä saattaisi napsahtaa. Tuossa kävi äsken aika hyvän kokoinen kölli pinnassa. Että no vastapuolen kaverit tuolla sitten näköjään oli tänne pommittaa. Että toi on aika hurjan näköinen ranta toi. Että en itse välttämättä menisi tonne seisoskelemaan. Joo, jatketaan harjoituksia ja
ihmetellään parin tunnin päästä, että mikä on tilanne. Yes. Joo. Tän iltainen kalastussessio oli suhteellisen märkä, mutta mä nyt syön täs mökissä ja mietin, että lähdekö mä vielä tunneksi puoleksi toista kokeilemaan. Vielä olisi aikaa, että täällä loppuu kalastus 23.59. Olisi vielä hetki aikaa kokeilla. Katsotaan jaksis mä laittaa noita kamoja näin päälle ton syömisen jälkeen. Tänään on ihan hyvä setti. Vaikka satoki, vesi on lähtenyt nyt nousuu ihan reilusti, että se voi aktivoida kalan. Mutta sen näkee huomenna. Huomiseksi ja ylihuomiseksi samalle biitille lupaa, niin kalastetaan 2 päivää samaan paikkaan. Mutta ei mitään. Ehkä kuvailen vielä illalla tai sitten seuraavan kerran aamulla.